Joo, meikäläinen tuli kalaa järveltä, pitää tuossa kalastuspide jo värketä. Tänne on nyt pikkutelekkari tullut. Se on täällä makkarissa. Tuohon tullut sen pinnasänki, kun mykään vanhasten tielläkämpillä niin olevassa. Tullaan laavantaina katsomaan tuo Suomen peli ainakin tänne tuosta tykiltä, niin vaimon kanssa ja sitten tuo. Ei, siellähän Ferrari kattoo, katsokke ihmiset. Ferrari on hyökännyt. Tuossa minä olen tehnyt niin tällä on hyvä katsoa tätä kalastuspäätöksiä kanssa, niin tuossa pottukone kalastaa intro, uuden intro on tehnyt tuonne kanavalle. Kahtakkeen loppu sitten, kun musiikki pysähtyy. Viimeinen, niin kela pysähtyy samalla. Kahtakkeenpa tarkkaan. Pam. Siihen kelan liikkeeseen loppu. Tällä on hyvä katto, kasan näitä tuotoksia sitten niin tässä tykiltä. Niin. Tällä tykillä, niin tämän kokoista ruuvusta sitten näkyy sen videon laadun kyllä, että minkä laatusta se video on, että eihän pikkupitu ruuvuta edes erota, mutta tästä rupeaa jo erottamaan, että tuota sitten videohommissa, että minkä laatusta tavarta on. Mutta semmosia pitää tuossa värkätä vähän tuota kalastusvideota ja tuo voi laittaa kiinni. Suoja. Tuota näin. Kahvit pitää tuossa vielä keitteen ja sillä lailla. Sittenhän mullahan kesäkuun vuosipäivä, niin minähän tätä 39. 39, niin 12 päivä lähettää sitten juhlimaan. Ei silloin 6 päivä, mutta 12 päivä lähettää, kun on lapsille sitten tuota soiteltiin lähettää juhlimaan Ferrarin kanssa minun synttärit ja Ferrarin kanssa me tullaan tänne varmaan juhlimaan, sitten vois olla live hommiakin, että eihän ne live sit siihen lopu, että kun me ollaan yhdessä, että tuota nythän sitä live sitten tullaan, että lissee tullaan kuule vähän liveä sitten niin. Synttäri liveä pikkusen voi tulla sieltä ja tuota niin minä tein sillä, että minä tein YouTube oman kanavan sinne. Että mulla on se kanava jo tehty, mutta minä en nyt muista. Minä en tiedä, koska minä tästä puhun ainakin kolmen kautta, minä saan linkit. Että minä tein sillä, että nythän ihmiset semmonen homma, että siihen pitää olla 1000 tilloja. 1000 tilloita pitää sillä kanavalla, että pystyy liveä pitämään, niin minä nyt koitan laittaa sen siihen tämän videon alle, sen kanava, sen live-kanavan, niin kaikki nyt, jotka haluatte sitten liveä nähdä, niin kannattaa nyt tilata, että saadaan se 1000 sinne, niin jos ei 1000 tilloita tule 12, eli 12 päivä kesäkuuta lähettää juhlimalta synttäreitä, niin jos ei siihen mennessä ole 1000 tilloita siellä, niin ei tule kyllä liveä, että minä en tätä kanavata kehittää siihen live-hommaan käytte, kun lähtee koko kanava vittuun helvettiin, jos tekee erillisen kanavan sille, niin tuota siellä on mulla elokuva seinä, miettikö. Vähän nyt kun on videotykki, niin vähän tämmönen elokuva teemaa sopiva seinä siinä. Siinähän on Scar Racea ja Pulp Fictionia ja Godfatherihan siellä on kanssa. Tämä radiohommakkihan on mahdollista, että saatan minä sen radion nyt pyörää, että minä voin silloin tällä aina tieltä pitkästä, sieltä omasta murjosta sitä radiota, että ei se ole ongelma. Ongelma se radion pitäminenkään, että tuota. Mutta katsotaan nyt sitten.
Mutta se live-kanava kuitenkin, niin minä sen laitan, niin tilaat keseni, sitten tullut live 12 päivä. Ei muuta kuin näihin kuviin ja Ferrari tunnelmiin.